näistä, mutta yleensä maailmanmestaruutta tästä kympiltä. Eli siinä on sitten viidettä hakemassa Ruolin Chen ja Huixia Liu oli kuitenkin pareista se parempi. Ja tässä on ensimmäisen kierroksen jälkeinen tilanne ja kuten näette, Kiinan ensimmäinen hyppy tuotti 58,2 pistettä. Siellä oli siis 20 voimassa ja 3,95, eli se ei paljon paremmin olisi voinut mennä. Ja tehän muistatte, että näissä parikilpailuissa kaksi ensimmäistä kierrosta hypätään noita helppoja hyppyjä, 2,0 kertoimisia, ja siihen nähden tuo 58,2 pistettä on likipitäen maksimi. Sitten alkaa toinen kierros Unkarin parista. Se on Sofia Reisinger, Villo Kormos. He olivat siis 12 ja viimeinen joukkue, joka pääsi tuosta alkukilpailusta jatkoon. Taaksepäin hyppy on heillä tässä toisena helppona hyppynä. Roiskeinen on veteen tulo jälleen, se on ikävää. Kyllähän siinä samanaikaisuutta ja samankaltaisuutta, eli tuota synkroa on ihan riittävästi. Kerrataan vielä kerran näissä parikilpailussa, siis kolme tuomaria arvostelee tässä tapauksessa Sofia Reisingeria, 3 Villo Kormosta ja niistä keskimmäinen arvosana kummaltakin jää voimaan. Se on tuolla vasemmalla puolella nuo execution 1 ja 2 ja sitten on nuo 5 tuomaria, jotka arvioivat samanaikaisuutta, samankaltaisuutta eli niin sanottua synkroa ja niistä 5 tuomarista 2 keskimmäinen arvosana jää voimaan ja se kerrotaan sitten tuo yhteissumma vaikeusaste kertoimella, mikä hypystä on. Etelä-Korean pari Cho ja Kim hyppäävät myös taaksepäin hypyn. Aikamoinen molskahdus siinäkin. Eli ikävällä tavalla näinkin helpossa hypyssä sitten tuo veteen tulo oli vähän vaikea. Ei voi kovin korkeata tekniikkapistettä tulla, ei 6,5 synkropisteet kaikilta yhteneväiset 7,5. Iloinen oli ilme kuitenkin korealaisilla kaikilla, niin valmentajalla kuin hyppääjillä, se on hyvä juttu. Marja Kurjo, Julia Stolle olivat kymmenensiä. Alkukilpailussa hekin hyppäävät taaksepäin hypyn. Tässä olivat ensimmäisen kierroksen jälkeen 11. Vain 44,4 pistettä avaushypystä, se ei ole paljon. Oi oi, nyt tulee kyllä sitten aikamoinen epäonnistuminen. Varsinkin Marja Kurjo tulee melkein selälleen. No se on liioittelua, mutta erittäin huono veteen tulo tässä lähempänä kameraa olevalla hyppääjällä. Ja tuossa vaiheessa ollaan vielä suhteellisen yhtäaikaisia, mutta ei, tuo ei vaan ojennukset tule tuonne veteen. Ja nyt tulee kyllä vaatimattomat pisteet, ei voi tulla kovin hyvää. Kumpikin epäonnistuu tässä. 5,5 molemmille tekniikasta ja 6,5-7 ja alle 40 pistettä. 100 pistettä 2 ensimmäistä hypystä on hyvä suoritus, erinomainen suoritus. Siihen yleensä aina muutama pari tämmöisissä arvokisoissa loppukilpailussa pääsee. Chayen Cousineau, Samantha Bromberg, Yhdysvaltain pari, otti avaushypystään 48,6. Eli heilläkin vielä pienellä parannuksella on siihen 100 mahdollisuus. No ei, kyllä nyt jostain kummallisesta syystä tässä tulee huonoja veteen tuloja, roiskeisia veteen tuloja ja ei millään tule tästä edes niin paljon pisteitä kuin avaushypystä. Aavistuksen eri tahtinen, mutta ei pahasti. Mutta tuo tekniikka veteen tulossa siitä. Tekniset pisteet eivät voi korkeat olla kummallekaan. 6,5 molemmille ja 7,5-7 synkrosta, joten 42 pistettä ja rapiat ainoastaan tästäkin hypystä. Onpas lähtenyt vähän alavireisesti toinen kierros liikkeelle. Pohjois-Korean Kim ja Cho toivottavasti hyppäävät taaksepäin hypyssään sitten jo vähän paremmin. Heillä oli yli 50 pisteen hyppy ensimmäinen. Se oli loistava. 50,4 pistettä ja samaa tahtia nyt, niin he ovat korkealla. No niin, tämä on ainakin paras hyppy pitkään aikaan. Se on ihan selvä, että tämä on hyvä hyppy. En tiedä sitten, se on nippanappa siinä ja tässä, että onko
50 pisteen hyppy, mutta hyvä se on. Voi täysin olla mahdollista, vaikka vähän eri aikainen veteen tulo siinä oli. No jää hiukan alle, mutta joka tapauksessa 99,6 pistettä yhteensä. Se on loisto alku Pohjois-Korean parille, joka oli 8. vasta alkukilpailussa. Ja sitten Emily Boyd, Lara Tarvit. Kuudentena ensimmäisen hyppyn jälkeen Australian pari. Ulospäin hyppy heillä ohjelmassa tässä vaiheessa. No niin, siinä oli ainakin samanaikaisuutta ja samankaltaisuutta ja veteen tulo oli hyvä. Pikkuisen eri aikaa aukeaa tuo ojennus, mutta ei paljon. Siinä on minun mielestäni erittäin hyvää synkroa tuossa hypyssä. Ja niin on tuomareittenkin mielestä, 9 synkrot. 7,5 ja 8,5 tekniikasta, eli erittäin hyvät Australian pisteet, 51,6. Ja siinä tuli ensimmäinen yli 100 pisteen ylitys, 100,2 pistettä australialaisparille. Ja se on kova juttu, koska he olivat vasta 7. Tonya Coutts, Sarah Barrow, Iso-Britannia, taaksepäin hyppy. Kyllä, siinäkin on hyvä hyppy. Tonya Coutts vähän hyppää minun mielestäni pituutta, eli hyppää kauemmaksi, ei kauheasti, mutta jonkun verran. No ei, se näytti tuossa suorassa hypyssä ilman hidastusta pahemmaltakin tuo ero, mutta eihän siinä nyt paljon ole. 8,5 ja 7,5 tekniikasta. Ei ollenkaan hassumpi. Venäjän nuori kaksikko Julia Timoshina, Jekaterina Petukova oli hyvä jo alkukilpailussa ja ihan mukava alku. 5. olivat ensimmäisen kierroksen jälkeen ja niinhän he olivat karsinnankin 5. Sisäänpäin hyppy heillä tässä toisena helppona hyppynä. Erittäin hyvä sekin. 49,2 pistettä avaushypystä ja hyvin lähellä sitä 100 pistettä tämäkin kaksikko on, kun tässäkin suurin piirtein samanlainen hyppy kuin ensimmäisessä. Vähän parempikin tuomareiden mielestä, 50,4. Hyvä. 4 paria jäljellä toista kierrosta enää. Megan Benfeito, Rosalyn Filion Kanadasta tulee seuraavana vuoroon. Tosiaankin 4. alkukilpailussa ja ulospäin hyppy heillä ohjelmassa nyt ja he olivat siis avaushyppynsä jälkeen 3. Se on hyvä. Se on loistohyppy. Se on ehkäpä paras hyppy tällä kierroksella tähän mennessä, ainakin näin minun silmiini. Ensimmäisestä hypystä jo 52,2 pistettä, niin kyllä nyt tulee pitkästi yli 100 yhteispisteen, koska ei tämä voi huonompi olla kuin se ensimmäinen. Siitä tuli toki 9, mutta niin pitää tulla tästäkin. Aivan loistavaa yhdenaikaisuutta. Ja nyt ei ole enää teatteria tuossa Espanjan kannustuksessa. Ja kyllä, 9 synkrosta, peräti 9,5 tekniikasta Benfeitolle. Loistava, 52,8 ja 105 pistettä yhteensä. Sitten enää 3 paria jäljellä. Padele Lapang, Munye Leong. Malesiasta hyppää seuraavaksi. Heilläkin 52,8 oli tuo ensimmäinen hyppy, eli loistava. Jälleen ulospäin hyppy sitten vuorossa. Oi, olipas kauniit veteen tulot. Pieni eriaikaisuus käsien ojennuksessa, mutta se oli silmin nähden ainoa virhe. Ja sekään ei ole iso virhe. Tässä niin kuin näette, pikkuisen aukeaa tuo käsien
ojennus eriaikaisesti, mutta onpa hienot veteen tulot. Oi, oi, ysiä. Yksi kymppikin siellä on, se pyyhkiytyy pois, mutta ysi puolikkaat synkrosta ja huikea, huikea hyppy. Yhteispisteet 56,4, eli sehän vetää jo melkein vertoja sille Kiinan pari 58,2 hypylle, joka on siis 60 on maksimi näistä kahden kertoimisista hypyistä. Kovan työn jälkeen on sitten, tai takana on Paula Espinosa ja Alejandra Orozcon sijoittuminen nyt kärkikolmikkoon, nimittäin heillä on vain 46,2 pistettä alla ekasta hypystä. Eikä ole sellainen hyppy, tämäkään hyppäävät toistensa, ei rinnakkain, vaan eri etäisyydelle hyppylavasta. Ja sitten kun vielä siellä on Orozcon veteentulo, eli tämä lähemmän veteentulo, kovin roiskeinen, niin eroa tulee, vaikka helpot kahdenkertoimiset hypyt ovat kyseessä. 48 pistettä ja vasta kuudenneksi. Sitten aivan huikaisevan hypyn ensimmäisenä tehneet Rolincen Huixia Liu. Ykkösenä avauskierroksen jälkeen 58,2 pistettä. Nyt tulee ulospäin hyppy viimeisenä helppona hyppynä tässä kilpailussa. Kyllä. Se on huikeaa, ei ole Rolincenin veteen tulo ihan niin komea kuin se oli ensimmäisessä hypyssä, mutta joka tapauksessa tämä on hieno hyppy ja ykkösenä pysyy Kiinan pari ihan jo pelkästään sen takia, että tämä on hieno, mutta että se ensimmäinen hyppy oli niin loistava, että siinä jo eroa tuli muihin kovasti. Kyllä, 54 pistettä ja yli 110 pisteen, 112,2. Hurja etu, hurja johto, 7,2 pisteen johto Kanadaan. Ja Saksan pari yllättäen on ihan viimeisenä tässä vaiheessa. Naisten kilpailussa hypätään 5 kierrosta ja 3. kierros on alkamassa. Eli tämän jälkeen, tämän hyppykierroksen jälkeen ollaan jo yli puolenvälin kilpailussa. Ja Unkarin pari toki aloittaa sen niin kuin loppuun asti. Eli alkukilpailun käännetty paremmuusjärjestys. Ja nyt aloitetaan sitten nämä vapaavalintaiset, joissa kerrointa on sen mukaan, miten vaikea hyppy on. Sofia Reisinger, Villo Kormos on valinnut ensimmäiseksi hypykseen sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Siinä on 2,8 kerrointa. Se on parempi kuin alkukilpailussa tältä parilta. Se on vähän helpompi hyppy kyllä, mutta sekin täytyy tehdä huolellisesti ja hyvät ojennukset ja ei ollenkaan huonoa ainakaan tuo samanaikaisuus, samankaltaisuus. Siitä tuleekin 7,5-8 ja 6,5-7,5 tekniikasta. Toiselle siis 6,5, toiselle 7,5. Villo Kormos saa sen paremman tuossa. Ihan mukavat pisteet unkarilaisille tuosta, 63 pistettä. Etelä-Korean Cho ja Kim hyppäävät puolestaan sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Siinäkin 2,8 kerrointa. No nyt on roiskeista tai tuo veteentulo. Eli tekniikassa ei voi tulla kovin korkeita pisteitä. Ja nyt kun meillä on kerran mahdollisuus, niin katsotaanpa rauhassa tuo samanaikaisuus. Kyllä se ihan hyvää luokkaa on. Ei siinä isoja virheitä ole. No, 7,5-8 se jää, ei 8, joka olisi varmaan voinut olla se toinen vaihtoehto, mutta korealaiset saavat nyt sitten 60,48 pistettä. Saksalaisilla on ollut vähän vaikea alku, he eivät ole olleet kannustuksesta huolimatta ihan omia itseään.
eteenpäin 3,5 volttia taittain. Tässä oli alkukilpailussa tässä hypyssä yllättäviä vaikeuksia monella. Ja niin on nytkin. Maria Kurjo tulee aika lailla keskeneräisenä veteen, eli ei ojennusta loppuun asti, ja roiskeinenhan se on, eli tässä oikealla puolella oleva kilpailija. Noin, pommi. Vai 55,8 pistettä, se on heikko esitys nyt tällä kertaa. Julia Stolle oli muuten se, joka tuli pommilla alas, niin päin se meni. Sitten Yhdysvaltain Chayenne Cousineau, Samantha Bromberg. Sama hyppy kuin äsken, eteenpäin 3,5 volttia taittain. Voi voi, sama vika nyt lähempänä kameraa. Tältä sivusta kuvattuna oleva hyppääjä tulee aika lailla samalla lailla kuin tuli Julia Stolle edellisessä parissa, eli ei saa ojennusta kuntoon ennen kuin vesi tulee vastaan, niin kuin näette vähän tuollaisessa kulmassa. Seiskapuolikkaat synkrosta kuutonen Cousineaulle, Brombergille seiska tekniikasta. Ja sitten Pohjois-Korean pari, joka on viidentenä komeasti kahden kierroksen jälkeen, sama hyppy eteenpäin. Se on suurimmalla osalla tässä 12 kilpailuparista tällä kierroksella valittuna. No nyt menee sitten yli. Ei vielä ole tullut sellaista onnistunutta hyppyä tässä vapaavalintaisissa ja vaikeammissa hypyissä. Molemmat menee yli tuossa selkeästi. Voi voi, 5,5-4,5 tekniikasta ja vain 6,5 synkropisteeksi, joten ei kovin korkealle nouse tuokaan pistemäärä. Sama hyppy edelleen. Emily Boyd, Lara Tarvit, Australia. No jopa se on nyt vaikea. Tämä oli alkukilpailussa vaikea hyppy ja niin se näyttää olevan nytkin. Sen kerroin on 3,0, eli sen perusteella se ei ole ollenkaan niitä vaikeimpia hyppyjä, keskivaikea. Mutta jotenkin tässä hypyssä, tässä eteenpäin hypyssä tuo ajoitus, veteen tulon ajoitus, se tuntuu olevan kyllä ylivoimaisen vaikea. Vain 53 pistettä heillekin tästä. 4,5 Lara Tarvitin tekniikkapisteet. Nyt saadaan vaihteen vuoksi vähän toisenlainen hyppy. Tony ja Kautsara Barrow hyppäävät sisäänpäin. 3,5 volttia kerien, siinä on 3,2 kerrointa, eli pikkuisen vaikeampi hyppy. Mutta riittävän vaikea se on näyttänyt olevan tuo eteenpäin 3,5 volttinen kaikille tähän mennessä sitä yrittäneille. No niin, siinä on paljon parempi. Tämä on kierroksen ylivoimaisesti paras hyppy. Iso-Britannian pari tulee saamaan tästä hyvät pisteet, koska kerrointakin on 3,2. Ensimmäinen mielikuva on, että kyllä se on kasin hyppy ihan varmasti. Ei tuo veteen tulokaan niin roiskeinen ole, että siitä tekniikkapisteet kovin paljon kasista alaspäin heittäisivät. No 7,5 tekniikkaa ja 8,5 synkroa, eli 77 pistettä. Se oli loistava nousu Couch Barrow -parilta. Sitten Timo Sheena, Petu Kova viidensiä kahden kierroksen jälkeen ja heillä on taas tuo eteenpäin hyppy. Eteenpäin 3,5 volttia taittain, jossa on se kolme kerrointa. Tätähän me olemme useimmiten tässä kolmannella kierroksella nähneet. Se on parempi, mutta on siellä veteen tulo
toisella kilpailijalla Roiskeinen. Ihan pieni eri rytmisyys, mutta ei tuo ole paha. Tuo Roiske tulee kummallisesti, vaikka näyttäisi, että Taimpi hyppääjistäkin on ojentanut ihan hyvin. Ei ollenkaan huono. Ei ollenkaan huono. 66 pistettä on hyvä pistemäärä. Ja anteeksi, 68,4 se oli. Ja sitten Megan Benfeito, Rosalyn Filion, samaa hyppyä tarjoillaan Kanadan pariltakin. Samanaikaisuus ja samankaltaisuus oli hyvää luokkaa. Tekniikassa varmasti oli puutteita, koskapa veteen tulo, joka on helpoin havaita. Se oli molemmilla vähän vajavainen ja on siinä polvet koukussa ikävällä tavalla molemmilla tuossa ojennusvaiheessa. Kuutonen ja seiska tekniikasta, mutta kasit synkrosta, joten 66,6 ei ole hassumpi lopputulos kuitenkaan tälle kierrokselle, jossa aika monella on ollut vaikeuksia. Sitten tämä Malesian Pandele Lapang Munye Liong kakkosena tähän mennessä, ja heilläkin tuo eteenpäin hyppy. Eteenpäin 3,5 volttia tietysti, ei pelkkä hyppy. No niin, nythän nähdään sitten jo teknisestikin parempaa. Oikein hyvä. Samanaikaisuutta oikein hyvin. Ei varmasti jää alle 18 samanaikaisuudesta, mutta voi tulla enemmänkin. Nämä ovat hyviä ilmeitä poimia tuolta. No kasiksi jää synkrot ja 6,5 ja 8 pangsaa sen 8 ja hänen parinsa sen 6,5 tekniikasta. Pikkuisen on ollut alavireinen nyt Meksikon Paula Espinosa, Alejandra Orozco tässä loppukilpailun kahdessa ensimmäisessä hypyssä vasta seitsemäntsiä. Muistetaan, että he olivat kakkosia alkukilpailussa. Sisäänpäin 3,5 volttia kerien, 3,2 kerrointa nyt on paikka parantaa, mutta vieläkin tulee. Espinosa menee hienosti veden alle, mutta Orozcolla tulee roiskeisempi veteen tulo ja tässä lähempänä kameraa oleva Orozco vähän menee yli kyllä, mutta Espinosalla on loistava veteen tulo, niin kuin näette. Täytyy olla eri kyllä Espinosalle 6 ja Orozcolle 8 ja 6,5 tekniikasta. Ja sitten tämä Kiina huikaiseva pari, joka on jo tässä vaiheessa repäissyt aivan valtavan johtoaseman. Niin. Kyllä heitä on vaikea lyödä tänään. He näyttivät, miten tämä eteenpäin 3,5-volttinen pitää tehdä. Aivan oppikirjamainen veteen tulo molemmilta. Ja ihan yhdenaikaiset ojennukset. Ysi ja 8,5 tekniikasta ja 9,5 samanaikaisuudesta, samankaltaisuudesta, täydellisiä, lähes täydellisiä hyppyjä. Ja katsokaa nyt, 3 hyppykierroksen jälkeen jo melkein 20 pistettä, jos vähän käytetään värikynää etu kakkoseen. Malesia kakkosena, Iso-Britannia kolmantena. Meksiko vasta 5. eli Espinosa Orozco vasta 5. alkukilpailun 2. Kolme kierrosta on hypätty ja Kiinan pari on jo
repäissyt sellaisen johtoaseman, että sitä on vaikea kuvitella kenenkään ottavan enää kiinni, varsinkin kun kiinalaiset ovat olleet häikäisevän hyviä. Mutta muista mitaleista tullaan taistelemaan kyllä kovasti. Sofia Reisinger, Villo Kormos on parantanut ehdottomasti alkukilpailusta. He ovat kolmen kierroksen jälkeen kahdeksansia, kun viimeisinä pääsivät tähän mukaan. Kierrehyppy taaksepäin, 1,5 volttia 2,5 kierteellä. Se on hyvä hyppy, sekin on aika helppo, 2,8 kertoiminen, mutta nuo hypyt pitää valita tietenkin sellaiset, mistä pystyy sitten hyvän suorituksen tekemään, eikä väkisin vaatia itseltään jotain sellaista liian vaikeaa hyppyä, jossa todennäköisesti epäonnistuu, koska näin tehden se yhteispistemäärä tulee paremmaksi, ja nytkin 63,8 pistettä kuitenkin unkarilaisparille. Totta kai he antavat pikkuisen tasoitusta näille muille siinä, että heidän sarjansa on helppo. 2,8, 2,8 ja kolmosen hyppy, kun esimerkiksi Espinosa ja Orozco 3,2, 3,3 ja 3,2. Ja sieltä tuli jo Korean pari aika roiskeisesti alas, ja heillä oli nyt tuo eteenpäin 3,5-volttinen, joka on tuottanut vaikeuksia kaikille muille paitsi Kiinan parille. Erittäin hyvät hypyt, ponnistukset, mutta veteen tulossa siinä sitä ongelmaa löytyy sitten, mutta ei niin paljon, etteikö sieltä nyt kuitenkin 7,5 suurimmaksi osaksi arvosanaksi jää. Maria Kurjo, Julia Stolle, Saksan pari on ollut vaatimaton tässä kisassa. Sisäänpäin 2,5 volttia. Taittaen 2,8 kerrointa seuraavaksi heiltä tarjolla. He ovat 10 sijaa vasta tässä vaiheessa. Ei, he ovat 2 sijaa toista. Voi voi, se ei nyt ollut ollenkaan hyvä, eli sieltä viimeiseltä sieltä ei taida kyllä tällä ponnistaa millään ylöspäin. Neljä pilkku kuusi ja 4,5 tekniikastakin jää voimaan, niin eihän siinä silloin kauhean helppo ole nousta sijoitustaan nostaa. Yhdysvaltain pari Kusinö Brunberg seuraavaksi, ja heillä on taaksepäin 3,5 volttia kerien. Se on 3,3 kertoiminen hyppy, ja sen vaikeampaa hyppyä tässä kilpailussa ei hypätä. Sen toki hyppää moni, mutta tämä pari ensimmäisenä. Roiskeinen veteentulo, mutta ei ollenkaan niin huono kuin tuo veteentulo antaisi jo ymmärtää. Siinä on nimittäin samanaikaisuus ja samankaltaisuus. Se on hyvää, tuo synkro. No, ei ihan. Sitten lopussa voltit ovat eri tahtisia, mutta alku on näin hyvä. Aivan yhtenaikaista. Kasit synkrosta ja 75 pistettä, se on hyvä. 75 pistettä on hyvä määrä. Sitten on tuo Pohjois-Korean pari, Kim ja Joe ilmeetön pari. Sisäänpäin 3,5 volttia kerien on heidänkin valintansa tälle kierrokselle. Voi, vähän menee yli tässä lähempänä meitä olleen hyppääjän hyppy, mutta niin kuin sanottu, ei mikään katastrofi. Pikkuisen yli menee molempien hyppy ja aavistuksenomaista eriaikaisuuttahan siinä on. 68 pistettä on kuitenkin ihan kohtalaisen mukava määrä.
Sitten australialaiset saavat hurjia suosionosoituksia jopa häiritsevässä määrin. Emily Boyd, Lara Tarvit, hekin hyppäävät samaan hypyyn kuin pohjoiskorealaiset, eli 3,2 kerrointa tässä sisäänpäin 3,5-volttisessa. Oikein hyvä taistelu, mutta tietenkin tuo veteen tulo on roiskeinen, mutta muuten näytti oikeinkin hyvältä. Kasia ja kasipuolikasta synkrosta, seiskapuolikkaa tekniikasta, 75 pistettä. Hienosti nousee nuori Australian pari. Iso-Britannian coach ja Barrow hyppäävät nyt tässä vaiheessa tuon eteenpäin 3,5-volttisen, jossa tosiaan kaikilla muilla on ollut aika isoja vaikeuksia, paitsi Kiinan parilla. He tekevät aika hyvää, kun verrataan niitä eteenpäin 3,5-volttisia muiden tekemisiin, niin tämä on oikeinkin hyvä. No on siinä vähän ojennusten kanssa, kun oikein hidastusta pääsee katsomaan, niin ojennusten kanssa on työtä vielä, mutta ei varmaan ihan katastrofipisteitä. No 6,5 tekniikasta, se on aika vähän, mutta 7,5 kasia jää synkrosta voimaa varmasti alle sen, mitä he odottivat. Ilmeet kertoivat pienestä pettymyksestä. Sitten on Venäjän pari Timosiina Petukova, 6. tässä vaiheessa. Taaksepäin 3,5 volttia kerjen, se on vaikea, 3,3 kertoiminen hyppy. Siinä on eriaikaisuutta ja veteen tulossa on vaikeuksia. Nyt tuli ensimmäinen oikein isompi virhe Venäjän parille, joka on tähän asti hypännyt oikein mukavasti, mutta nyt tulee kyllä aika lailla alhaiset pisteet. Se on tämän kierroksen huonoimpia hyppyjä. Pistettä ja se on toden totta heikko pistemäärä noin kovan 3,3 kertoimisessa hypyssä, eli epäonnistunuthan se oli. Kanadalaiset Ben Feinto ja Filio on seuraavana vuorossa hyppäämässä saman hypyn kuin venäläiset äsken. Toivottavasti kanadalaiset esittävät siinä vähän parempaa osaamista. He saivat alkukilpailussa tästä 75 pistettä, eli se oli heidän paras hyppynsä alkukilpailussa. Ja hyvä se on nytkin, vaikka roiskeinen veteen tulo, mutta tuo samanaikaisuus ja samankaltaisuus, se on kyllä tässä hypyssä ihailtavaa luokkaa kanadalaisilla. Katsokaa. Ihan yhtäaikaista kiertämistä noissa volteissa. Kyllä, veteen tulossa jäi toivomista ja sen takia 7 ja 7,5 tekniikasta, mutta oi, siellä on 1,8 jää voimaan, kun 8,5 muuten. Se on mielestäni jopa vähän liian vähän. 9 tarjosi yksi tuomari synkrosta ja se on kyllä minun mielestä lähempänä totuutta kuin se 8. No, tuomarit tietävät mitä tekevät. Pang ja Leong Malesiasta 2. 3 kierroksen jälkeen heilläkin sisäänpäin 3,5 volttia kerjeen 3,2 kerrointa. Ilman tuota roiskeista veteen tuloa olisi voinut sanoa, että sehän on loistohyppy, mutta hyvä se on nytkin. Ilman muuta sellainen kasin hyppy, mutta
ainakin tuossa samanaikaisuudessa ja samankaltaisuudessa pientä eriaikaisuutta, mutta tuo on niin pientä, että se näyttää tässä hidastetussa superhidastuksessa tietysti isommalta kuin mitä se oikeasti elävässä elämässä olikaan. Ja 8 siitä synkrosta tulee, 6,5 tulee Leongille ja 8 Pangille tekniikasta. Oikein hyvä, oikein hyvä. Mitalin syrjässä edelleen kovasti kiinni ennen viimeistä kierrosta on Malesian pari. Nyt on Meksikon parilla sitten ehdottomasti parantamisen paikka. Taaksepäin 3,5 volttia kerien antaa sen 3,3 kerrointa ja he ovat vasta viidensiä. Alkukilpailun kakkonen ja Paula Espinosa on ollut hyvä, mutta Orozcolla on ollut kyllä parantamisen varaa tuossa tekniikassa. Jälleen menee pitkäksi kuin yli tuo Orozcon hyppy, mutta Paula Espinosa on jälleen hyvä. Ei siinä Espinosakaan saa veteen tuloaan kyllä sellaiseksi kuin olisi toivonut, eli tekniikkapisteet eivät voi olla kauhean korkeat. Siinä Orozco kuvissa ja 6 ja 5 tekniikasta ja ei kun 7 alkavat vain synkrosta. Olipas nihkeät pisteet tuosta hypystä ja sitten on enää 4. kierroksen hypyssä. Kiinalaiset jäljellä, heillä on tuo sisäänpäin 3,5 volttia kerje, jota olemme useampaa kertaa jo nähneet tässä. 3,2han siinä on kerroin. Edellisellä kierroksella yli 80 pisteen hyppy. No, Ruolin Chen ei nyt välttämättä tee ihan niin hyvää veteen tuloa kuin edellisessä hypyssä. Hyvähän tämä on, tämä nyt on sitten tällaista hiusten halkomista, mutta tuo synkrohan on loistava. Mutta nyt aukeaa vähän eri aikaa ja niin kuin näette, niin ei ole ojennukset kohdallaan veteen tullessa Ruolin Chenillä. Kiinalaisittain harvinaisenkin epäpuhdas veteen tulo. 8,5 synkrosta ja 8 tekniikasta, eli siinä saa kyllä Ruolin Chen nyt anteeksi aika tavalla tuota tekniikkavirhettä. Ykkösenä reilulla erolla. Yli 22 pistettä on Kiinan ero malesialaispariin, mutta sitten 2. ja 3. välinen ero on kovin niukka. Ja vielä jollain lailla iskuetäisyydellä Iso-Britannia ja Meksikokin mitaleille, mutta suhteellisen kaukana kuitenkin ottaen huomioon, että tässä on enää 1 hyppy jäljellä. Eli tällä hetkellä Kiina, Malesia ja Kanada kyllä näyttävät mitalijoukkueilta. Alkaa 5. ja viimeinen hyppykierros naisten 10 metrin parikilpailun loppukilpailussa. Barcelonan maailmanmestaruuskisoissa ja Villo Kormos, Sofia Reisinger aloittaa sen. Ja heillä on vielä hyppäämättä tuo eteenpäin hyppy ja se tulee nyt. Se, jossa Kiinan paria lukuun ottamatta edelleen kaikilla on ollut vaikeuksia. Toivotaan nyt, että Unkarin pari siinä onnistuu mukavasti. No ei onnistu, tämä on yksi huonoimmista niistä. Oi oi, Unkarin pari tulee tippumaan nyt aika tavalla. Ihan, no siinä ei voi oikein kuin hymyillä niin kuin Unkarin pari tekee. Siinä ei enää ole mitään muuta tehtävissä. Ai ai, 43 pistettä ja 5.4.3. Ai ai, se ei ole ehkä maailmanmestaruusfinaalien päätöksen kaltaiset pisteet, mutta niin siinä nyt vaan kävi. Ei auta mikään. Sen jälkeen onkin meillä aika toisaalta yksitoikkoista, toisaalta mukavaa seurata ja vertailla, koska kaikki 11 seuraavaa kilpailua kilpailuparia tekee taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. 3,2 kerrointa. Sen aloittavat korealaiset. Oi, miten heikko alku tälle viimeiselle kierrokselle. Siinä on nuori pari
Ei nuori pari siinä mielessä, että he olisivat mikään pari, mutta nuori kilpailupari tuo Korean. Siellä on tosiaan 18-vuotias ja Cho täyttää elokuussa 18 ja 15 vuotta on juuri täyttänyt Kim, joten heillä on vielä aikaa, mutta ei ihan 50 pistettäkään tule tästä. Kim ainakin osaa ottaa sen aika lailla naureskelle tuon homman, koska mitään muuta enää ei ole tehtävissä. Saksan parilla on ollut aikamoisen hankala, voi sanoa katastrofaalinen kilpailu, ja nyt sitten heidän tähän mennessä paras pistemääränsä on 55,8. Ja tosiaan tätä samaa kierrehyppyä taaksepäin 2,5 volttia puolella toista kierteellä nähdään tästä loppuun asti. Ei sekään hyvä ole, mutta on se nyt parempi kuin tuo äsken hypänneet korealaiset. Eli korealaiset saivat siitä 49 pistettä, niin tuleehan tästä nyt sitten selkeästi enemmän. Mutta ei vieläkään mitään huippupisteitä voi tästä odottaa. No sentään 60 pistettä kasaan. Yhdysvaltain parin viimeinen hyppy. Sama hyppy kuin edellä. Yhdysvaltalaisethan ovat kuudensia, eli he ovat komeasti kohottaneet asemiaan 8. sijalta alkukilpailun jälkeen. He lähtivät tähän ja nyt siis kuudentena. No niin, nyt alkaa näyttää jo siltä, miltä tuon hypyn pitää näyttää. Se on hyvä hyppy. Kovin paljon ylöspäin ei kuitenkaan ole mahdollisuutta, mutta jos he kuudentena pysyvät, niin sekin on tietysti jo huiman hyvä sijoitus. Ja tosiaan alkukilpailun 8. sijaan selkeä parannus. 72 pistettä, hyvät pisteetkin vielä. Yhdysvaltain pari rikkoo 300 pisteen rajan. 301,74 heille. Sehän on aina sellainen hyvä mittari siitä, että kuinka kilpailu on mennyt, ja 300 pistettä on aina kova suoritus. Pohjois-Korean hyppy. Yhdeksäntenä he ovat. 8. olivat ne kolmannen kierroksen jälkeen ja nyt siis 9. No se ei onnistu. Siinä on isoja virheitä muuallakin kuin tuossa veteen tulossa, joka nyt selkeästi jää sitten viimeisenä mielikuvana tästä. Se on eri aikaista ja jalat hajoaa ojennuksesta pahaimman kerran. Tästä ei paljon pisteitä tule. Ei, 55 ja muutama kymmenys päälle. Ei tullut sitä 300 pisteen sarjaa heille. Ennen tätä hyppyä he olivat mukavasti sellaisessa vauhdissa kyllä, mutta kanadalaiset vetävät kovan luokan mielikuva- ja kuivaharjoittelua siellä. Ja sitten Australian Emily Boyd, Lara Tarvit. 7. sijalla tällä hetkellä. Yli 70 pisteen hyppy tarvitaan 300 yhteispisteeseen. Se on hieno hyppy, ylivoimaisesti paras hyppy australialaisilta tähän kilpailuun. Ja veteen tulohan oli juuri kuin kiinalaisilla, täytyy sanoa, jos
nyt haluaa hakea sieltä niitä vertailuja, koska siinä kuuluu se revityn paperin ääni. Tuo on niin pienet roiskeet, kun vaan ikinä voi olla tuossa veteen tulossa. Hyvä hyppy. Se on ysin hyppy. Katsotaan nyt, onko tuomarit samaa mieltä. No ei ihan, synkrosta siellä on yse ja tekniikasta ei ihan. Kuusi paria enää jäljellä tätä kilpailua ja Tonya Couch, Sarah Barrow seuraavana. Ja kaikilla tosiaan jäljellä olevilla on tuo taaksepäin 2,5 volttia puolella toista kierteellä. Taittain 3,2 kerrointa. Ja nyt on sitten mitaleista kysymys. Heidän täytyy kyllä onnistua todella hyvin, koska ero kolmanteen paikkaan on aika iso. Mutta sehän on hyvä hyppy. Se on hyvä hyppy. ...65 pistettä riittää 300 pisteeseen, mutta Australian parilla on 309 ja 78 tällä hetkellä kärjessä. Ei, 309, 72, 0,06 pistettä vähemmän kuin Australian parille. Onpa tasaista. Eli jää kakkoseksi ja se kyllä tarkoittaa sitä, että ei mitään mahdollisuutta mitaleille, koska siellä Kiina, Kanada ja Malesia ovat selkeästi edellä, niin sieltä pitäisi sitten kahden joukkueen epäonnistua tosi pahasti noista kolmesta ja se ei kyllä enää ole mahdollista. Australialla pienet mahdollisuudet on, kun se vaatii sitten vain yhden noista kärkikolmikosta epäonnistumista. Timo Siina Petukova. Venäjän pari lopettaa kisansa oikein hyvin. Oikein hyvin hekin. Ison-Britannian pari sai 72,96 pistettä ja eikä tämä nyt sen huonompi ole, se on oikein hyvä hyppy. Nuoret venäläiset päättävät kilpailunsa erittäin hyvin. 74 ja 88. Hienosti hypätty tämä viimeinen hyppy. Vähän alle 300 pisteen yhteispisteet, 298, 32 kymmenystä tai sadasosaa siihen päälle, mutta 17-vuotiaille tytöille, jos saa tytötellä, niin oikein hyvä. Kanadalaiset seuraavaksi. He ovat kolmansia ja nyt he tarvitsevat sellaisen reilu 70 pisteen hypyn, niin pysyvät mitaleilla. Oi oi, se on hyvä. Se on hyvä. Nyt siihen kakkosiaan ei ole niin kovin paljon eroa ja siellä Malesian kaksikko jo katseleekin siihen malliin tuimana valmennuskaksikko, että oho. Seuraavana hyppäävä Malesian pari onkin tiukoilla tämän parin kanssa. Katsotaanpas nyt, siinä on 2,6 pistettä etua Malesian parilla ennen 2,61, jos ollaan nyt ihan tarkkoja, kun tuolla noita sadasosien eroja tuli. Ja mitä sieltä tulee? 9,5 tekniikasta. Oi, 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 se oli hieno. Kanadalaisille 81,6 pistettä. Eli se tarkoittaa, kun nyt osaa nopeasti laskea sitä, että 79 pistettä pyöreästi pitää saada tämän parin, Malesian parin, että he pysyvät kakkosena. Se onkin kova temppu. No, sama hyppyhän tässä on kaikilla, eli jos kerran Kanadan pari pystyy yli 80, niin miksei sitten Pandele Lapang Munyi Liong pystyisi. On hyvä, on hyvä. En tiedä, en osaa sanoa, kumpiko tässä nyt on sitten. Se on todella, todella samankaltainen hyppy kuin oli kanadalaisilla. Ja pari pistettä vähemmän riittää kuin mitä oli
Kanadalla. Kanadalla 81,6 ja jos 79 pisteen yli menee, niin nopeasti laskien väittäisin, että silloin malesialaiset pitävät tuon kakkossijansa. Ei, ei. 3.31.14, kun 3.31.41 on Kanadan parin. Eli kyllä tässä nyt mennään monta sijaa menee tällä aivan sadasosilla. Reilu 20 pistettä erottaa Kanadan Malesian parista, mutta siinä on nyt se hyvä puoli, että malesialaiset ottavat kyllä myös mitalin. He ovat kolmansia, koska Espinosa Orozco on niin kaukana heistä, että katsotaanpa, onko se edes matemaattisesti mahdollista. No kyllä se vielä on. Kyllä se vielä matemaattisesti on mahdollista, mutta he tarvitsevat... Ei se ole mahdollista. 104 pistettä tarvitaan ja 105 on maksimi tästä, eli kymppejä pitäisi tulla ja sehän nyt ei todennäköistä ainakaan ole ja ei tule kymppejä, se nyt on selvä. Eli kyllä se on niin, että Kanada on... Mitä ilmeisimmin kakkonen ja Malesian kolmonen, koska tietysti heillä on vielä mahdollisuus olla ykkönen ja kakkonen, koska Kiinan pari on tulematta alas, mutta Kiinan parilla on jo reilun 20 pisteen etu tähän pariin, niin Kiina, Kanada, Malesia tuntuu loogiselta mitalikolmikolta, mutta annetaan nyt kiinalaistenkin vielä tämä viimeinen hyppynsä hypätä ennen kuin julistetaan heidät maailmanmestareiksi. Eipä siellä Malesian kaksikkokaan ollenkaan surullisilta näyttäneet siellä altaassa lämpimässä vedessä. Mutta totta kai Kanadan Ben Feito-Filio on tuolla yli 80 pisteen hypyllään. Ovat yhtä aurinkoa. Kiinan pari. Ruolin Chen, Huixia Liu. Viimeinen hyppy tässä kilpailussa. Ja mitä ilmeisimmin maailmanmestareiden tekemänä. No nyt se ei ole enää mitään ilmeisimmin, se on sata varmaa, että tämä porukka on taas kultamitalissa kiinni. 22,26 pistettä olivat malesialaisia edellä ja kanadalaisia vieläkin enemmän, joten eiköhän se ero tästä vain ja ainoastaan kasva. No. Kanadalaiset ovat kyllä 81,6 saaneet tästä viimeisestä hypystään, että ei siinä nyt enää hirveästi ole varaa tästä parempaa antaa. Upeita kuvia Barcelonan siluettia vasten. Jännittyneitä ilmeitä varsinkin 15-vuotiaalla Liulla, mutta kyllä se nyt pitäisi olla varmaa ja nyt se on sitten jo varmaa, kunhan mekin vielä näemme pisteet. Samat pisteet, 81,6, sama kuin Kanadalla, eli yhtä monta pistettä ja 356,28 on voittopisteet, se on hurja pistemäärä ja näin Kiina vie maailmanmestaruuden, Kanada hopeaa ja Malesia pronssia. Australia jää loppujen lopuksi sitten aika kauaksi yli 20 pisteen päähän Malesiasta. Eli mitalikolmikko oli hyvin, hyvin selkeä. Siinä vaan sitten kakkosen ja kolmosen välinen ero oli niukkaakin niukempi. Hieno kilpailu, jossa aika lailla odotettu lopputulos. Siellä ne rutistukset sitten tulevat ihan paikalleen. Siinä vielä kunniataulu. Meksikon parin Paula Espinosa, Alejandro Orozco oli ehkä se suurin pettymys minulle ainakin. Alkukilpailun kakkoset putosivat kuudenneksi. Neljänteen sijaan toki ei ole pitkä matka, mutta mitaleille erittäin pitkä matka. Ja sitten Saksan pari oli sellainen, jolla ei oikein kulkenut ollenkaan tänään. Ja he jäivät sitten kahdenneksi toista ja olivat kymmenen sijaa kuitenkin alkukilpailussa.
näin on tämä pitkä uimahyppypäivä pikkuhiljaa ohi. Huomenna jatketaan. Siellä on miesten parikilpailun karsintaa 3 metristä, naisten metrin finaalia ja sitten tuo illalla vielä miesten 3 metrin parikilpailun loppukilpailu. Kiitokset tämän päivän seurasta ja oikein hyvää yötä.